voittiin viime vuonna. Mä olen sen kerran jo katsonut ja se oli Reijo Ronnila. Ja naiset, tytöt voitti Maija Saarinen. Kokoalta myöskin Simo Sipe Santapukki. Kerrotaan sieltä väreillä. Tapuvan Heikki Laakomi. Paikoillenne. Valmiit. Sieltä tullaan maaliin jälleen 2,5 kilometriä takana. On puhelimessa juuri parhaillaan. Jos sektori vähän aikaa maltatte odottaa, niin saadaan väliaikaa. Simo Santapukki on ohittanut myöskin jo pisteen. Tulee siis hyvin. Ja sieltä lisää tullaan maaliin. Onnia Topias sieltä. Mitalit kaulaan. Sieltä tulee numero 5614 maaliin 5 kilometrin lenkiltä. Eli Anni Mylläri. Maalin numero 371. Tässä puhutaan nyt 5 kilometrin kärjestä. Ja 317 on Jorgos Pantelois lenkiltä maaliin numero 690. 690, eli Aaro Halonen. On tulossa kohden maalia. Reijo Ronnila, Heinolan isku. Uusi voittonsa täällä kalkkisten kympillä. Heilauttaa siitä kättä ja suuret aplodit. Reijo Ronnila maalissa, kun sieltä tulee sitten kakkonen jo. Ja numero on 13. Se on Joonas Kortelainen. Reijo Ronnilan voittoaika tänään 38.10.9 ja kakkonen Joonas Kortelainen 38.32.1 eli eroa 21 sekuntia ja risat. No ihan kyllä se hyvältä tuntui, mutta sitten puolessavälissä oli vaikeaa vähän. Ja missä vaiheessa teit sitten eroa Joonakseen? No se tuli aika äkki, mut sit saavutti vähän siellä puolen välin jälkeen. Mutta ei muuta kuin aplodit Reijo Ronnilalle ja ensi vuonna jälleen uudestaan, kun sieltä maaliin tulee
Minna Kauppi ja hän voittaa naisten sarjan. Samalla sieltä perästä tulee numero 312 Kimmo Kynter. Miesten kolmonen maaliin saapuu numero 16 Jarkko Liuha. Tänään miesten nelonen. Kymmenen pilkku 6 kilometriä takana ja sieltä numero 146 päivän viitonen miehissä on Joni Karjalainen. Aika 41.51,6. Sitten numero 343 Jari Pekurinen 42.05,4. Ja siis tämän päivän voittaja Reijo Ronnila 38.10,9. Sitten Joonas Kortelainen 38.32,1. Ja Minna Kauppi. Naisten voitto ja aika 41,1. Sieltä tulee numero 197 Marko Punavaara 42.31,1. Sarjan kahdeksikko ja yhdistetyn maajoukkueen voitto samalla Mikke Leinonen. Ja Mikelle aika 43.51,7. Ja seuraavaksi maaliviivaa lähestyy numero 138 ja hänen perässään on tulossa sitten naisten sarjan kakkonen. Numero 138 on Pasi Tuupanen, aika 45.31,2 ja naisten kakkoseksi tänään viime vuoden voittaja Maija Saarinen 45.36,6. Ja sitten 367 maalissa Jarkko Soikkeli 45.49,9. Hänen peräänsä Jarmo Nieminen 45.54,1. Ja maalia lähestyy 490. Marko Hartonen 46.12,2. Hänen jälkeensä maaliin sitten 302. Ja hänelle aika 46.20,2. Ja Niilo Pekkala oli tuon 302, kun maaliin saapuu numero 3, Simo Sipesantapukki, ja aika on 46.37,5. 132 maaliin Henri Lummi, 46.47,4. Numero 18. Myöskin maalissa Jarkko Mäenpää 46.55,5. Numero 12 maalissa Jani Kohonen 47.15,1. Sitten 5 kilometrin reitiltä numero 35 Vesa Helminen 47.25,4. Ja maaliin tulossa naisia 5581, naisten kolmonen tänään, Riina Liuha, 47 minuuttia, 44 sekuntia ja 7 kymmenystä. Ja maaliin on tullut myöskin numero 126, Arto Malmberg, 47.33,5. Maalia lähestyy numero 15 ja hänen perässään numero 258. Sami Leinonen 48.21,3 ja Juha Mylläri 48.26,4. Maali numero 516 ja perässään numero 27
Pekka Kemppi 49.01.1 ja Pertti Kylmälä 49.05.4. Kaisa Mäkäräisen huoltopäälliköstä kuin näistä kympin tuloksista. 519 maalissa vitoselta Petteri Kiljunen 49.39.3. Maalissa myöskin Jarkko Soikkeli 49.49.3. Maalia lähestyy numero 41. Arne Kiviniemi 50.11.6. Myöskin Toni Kilponen 50.29.4. Maalissa Antti Salminen 51.25. Jari Nieminen maalissa 51.37. Ja Jari Nieminen tunnetaan sitten taas vuorostaan tuosta maastohiidon huoltopuolelta. Raine Malm 51.43. Kiira Liikanen 51.47. Jani Ämäläinen 51.51. Ja maalissa Katja Rinne 52.09. Kiira Liikanen meni naisten neloseksi ja Katja Rinne viitoseksi. Olisikohan nyt aika kerrata meidän 10 kärki? No naisia vielä odotellaan, mutta miesten 10 kärki ainakin voidaan kerrata. Ja se on Ronnila. Tämän päivän voittaja, Kortelainen kakkonen, Kynter kolmonen, sitten Liuha, Karjalainen, Punavaara, Leinonen, Liuha, Pekurinen ja päivän kymppi, Santapukki. Maalissa Satu Kauppinen 52.39, Anu Repo 52.43 ja Heidi Saarelma 52.48. Maalissa myöskin Jari Vuoripuro. Maalissa Teemu Jantunen 53.30, sitten Petteri Kiljunen 53.34. Maalissa myöskin numero 74, Hallin Hitan Siivi Tapi, 53-45. Ja naisia jälleen maalissa, Anu Repo, 53-53. Seuraava, Markku Nikki, 53-58. Kirsi Ruohtula maalissa 54.12. Maalissa Olli Taipale ja Otto Heikkilä 54.37 ja 54.38. Okei, kiitos, Markku Latvala 54.54. Ja sitten Olli Laurel 55.03. Numero 307 Aaro Marttinen 55.11.6 ja Risto Valdeen 55.15.8. Maalissa myöskin nyt Juuso Heikkilä ja Markku Riihiaho.
Jari Kumpulainen aika 55.34.9. Maalin numero 356, Tapio Viikman 55.47, Seppo Nurminen 55.50 ja Teijo Murtomäki 55.54. Ja maalissa myöskin Kaisa Sipponen 56.07 ja naisten kymmenen kärki löytyy täältä myöskin. Päivän voittaja on Minna Kauppi. Sitten Maija Saari kakkonen, kolmonen Riina Liuha. Siitä eteenpäin nelonen Liikanen, viitonen Katja Kauppinen, kuudes Anu Repo, seitsemäs Heidi Saarelma, kahdeksas ja Anu, kumpikaan tässä nyt on ennen. Nyt on kuule Hannu. Teija Murtomäki on yhdeksäs ja Sipponen kymmenes. Siinä naisten kymmenen kärki. Kumaaliin tulee 5589, eli Johanna Uusi Uitto. 57.12.5. Häntä ennen maaliin ovat tulleet Evelina Markkinen, Samppa Soukka, Jukka Tommola. Juho Arjanne maalissa 57.25, äiperänsä Matti Muhli ja Simo. Jaha, nyt meidän tuloslista ei välttämättä kerro. Simo Pätynen, tämä on villi veikkoilu sain vastaan. Sitten Janne Kohonen, Mika Pöllänen, Veijo Kuisma. Ja sieltä miehiä lappaa maaliin, hyvää tahtia. 353 ylittää maalin linjan ja hän on Jyrki Arjanne, 58.06. 5613 seuraavana maalissa. Eli Niina Kauppinen, sitten Aleksi Nyholm ja Markku Latvala. Nimipäivä on sama joka tapauksessa. Vesa Tonteri 59.07. Maali lähestyy 269 ja kohta tänne ilmestyy aika. Arto Hoikka 59.29 ja vielä käydään loppukirja. Sieltä edelle tulee Jussi Suontama 59.35 ja samalle ajalle Kimmo Kilponen. Muistuttaisin vielä hyvät kilpailijat, sisällä on teille tarjolla lohikeittoa ja saada sitä kautta palautuminen aikaiseksi nopeasti urheilusuorituksen jälkeen. Yeah.
voin muistaa tämän maan. En laata taas tuntaa, mä menen minne sattuun ajattaa. Mulla on mukana kuvan, mutta katsele. Sijasta. Mun mielestä oli, hei, oikeasti komea juoksu. Mä annan sulle mikrofonin, mulla toimii toi toinen tässä. Joo, lämmin kiitos vaan. Tää olikin ensimmäinen kerta sitten hippokisojen, kun juoksin numerolappu rinnassa. Ja taisi olla vanha... Ja vielä kovempi suoritus sitten. Ja taisi olla vanha hippolappu, jos mä oikein tunnistin. Siinä oli tunnetut logot tossa noin. Kyllä. Eli Simo Sipe-Santapukki tunnetaan Apulanta-yhtyeestä. Ja kun kuulin, että Sipe on täällä, niin tässä viikolla tuli Apulanta-yhtyeen Ruisrock-konsertin taltiointi. Ja minä sitten katsomaan sitä, ja jossakin vaiheessa sitä konserttia tämän Apulanta-yhtyeen laulusolisti sitten alkoi esittelemään, että täällä rumpujen takana on tällainen vähän tuntemattomampi kaveri. No, jostain syystä, en tiedä miksi, kuitenkin tunnistin, että no tämähän on nyt se Sipe, tämä on se Sipe. Mutta sitten mulla oli pakko kysyä mun rouvalta, että kuka se laulusolisti sitten laikaa onkaan? No rouva, onneksi muisti. Kyllä, joo ei siinä. Musta on hienoa, että tämmösiä järjestetään ja oli kiva tulla juoksemaan, kun tosiaan kuntourheilua tulee ihan työpuolesta harrastettua, kun se on kuitenkin yllättävän rankkaa toi rumpujen paiskuminen, jos sitä 1,5 tuntia tekee joka päivä, niin mä oon niinku lenkkeillyt siksi, että pystyy ikään kuin suoriutumaan omasta työstään hyvin. Ja oli kiva, että kotikulmilla järjestettiin tämmönen leikkimielinen kilpailu, niin mukavaa tänne oli osallistua. Mun epävirallinen tavoiteaika oli alle 50 minuuttia, se onneksi alittu suht runsaasti ja siihen mä oon ihan tyytyväinen. Sipekääkö tähän sitten jälkilämmittelyksi julkinen sektori ja rumpupalikat? No mä yritin tuossa jälkilämmitellä vähän verrytellä. Pikkasen otti toi polvi tuosta alamäkijuoksusta itteensä. Et kun mä ensi vuonna tuun ja mä oon harjoitellut alamäkijuoksutekniikan, niin mä nipistän tosta vielä minuutin puolitoista. Okei. Hei. Sitten toivotetaan lavalle tervetulleeksi Hannu Lepistö ja siitä Sipelle kukkaset. Seuraavaksi odotetaan moninkertainen maailmanmestari, vuoden urheilijatittelinkin omaava, Minna Kauppi. Tervetuloa. Ja eikä mikään pikkujuttu, Kaakkisten kympin naisten sarjan voitto ja siitä onnittelut Minnalle. Onneksi olkoon. Anna sulle mikin. Kiitos.
Ja maaliin tulee vielä porukkaa. Hyvä, hyvä, hyvä. No niin, se käy. Paljon mennyt. Minna Kauppi. Olet niitä harvoja suomalaisurheilijoita nyt viime vuosina ollut, joka on absoluuttisesti maailman kärkeä. Voittanut kovassa lajissa kovia kansainvälisiä kilpailuja. Ja niitä urheilijoita meillä ei kovin monta ole. Ja siitä arvostuksesta sinulla on mitalit ja menestykset omassa lajissa ja sitten se vuoden urheilijatitteli Suomessa. Niin ne on kovat saavutukset. Joten vielä kerran, Minna, kiitos niistä kaikista loistavista suorituksista ja siitä jaksamisesta, minkä meille olet tehnyt. Kiitoksia. Kiitos. Paljon kiitoksia, paljon kiitoksia, Minna, paljon kiitoksia, paljon kiitoksia, paljon kiitoksia, paljon kiitoksia, Minna, paljon kiitoksia. Kiitos. Ja kiitos kauheasti. Siis urheiluhan ei lopu koskaan, vaikka ei niin tosissaan enää reenaiskaan. Että kyllä mä nytkin muutaman kerran on kisojen jälkeen käynyt lenkillä ja tännekin nyt tuli. Ja tosi hieno tapahtuma ja kiitos, oli mukava osallistua. Että hauska reitti ja sopii jopa suunnistajille, kun siellä oli välipolkua. Kiitos. Ja Kalkkisten kylän muisto Minna Kaupille. Kiitos. Yes. Mansikatkin Kalkkisissa on kuin omenoita. Hyvät naiset ja herrat, julkinen sektori saa tämän päivän Special Quest-vieraat. Ja he ovat Onni, Topias ja Lassi. Ja yhtyeen nimi on trio Kalkkisten pojat ja he esittävät Kalkkis-räpin. Auttaa mennä vaan pojat, sinne kun haluat. Omista tämän mestan kokonaan. Sen koko pakettiin kanavan ja satamaan. Wow, wow, wow. Ei toista samanlaista, täällä mä oon mun kotona. Sisukkaas kylä, siikolla huot omatunnot, aamukoulu, penki, illos, fanittama, jengi, meä, pörskälää, pirkkimää tai frismamaa etenkin. Sit maanisääkin pelit taikka muuta längimmin henkistä. Täällä suuta hävi stressi, jos sä ruvat tulla rätipresiis, nätti niin vaan ottaisi siin tutut rantapöytät, mutta pitsi tyyten rinkin. Yeah, hetkeks aina se menomisen olemisen paussi, kun mä olisin takapun kirkko sekä pankki. Ja kyllä raituu kylmästi, musta nautin, niin täällä on mun hyvä, mut kyllä on se sitten kaunis. Wow, wow, wow. Tää kyllä on mun omistan tämän mestan kokonaan. Sen koko paketin kanavan ja satamaan. Wow, wow, wow. Ei toista samanlaista, täällä mä oon mun kotona. Kaikki mukaan. Wow, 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 wow. Tää kyllä on mun omistan tämän mestan kokonaan. Sen koko paketin kanavan ja satamaan. Wow, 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 wow. Ei tosta samanlaista, täällä mä oon mun kotona. Vielä kerran. Wow, wow, wow. Tää kyllä on mun omistana mestan kokonaan.
sen koko paketin kanavan ja satamaan. Wow, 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 ei tosta samanlaista, tämä on mun kotona. Kiitoksia. Aivan mahtava kalkkis rap. Ja Onni, Topias, Lassi, Triokalkkisten pojat ja vielä uudestaan aplodit. Aloitamme miehet, seniorit, päivän voittaja. Pekka Kemppi, aika 49.01. Tervetuloa ja onnittelut Pekka Kemppi tänne lavan viereen. Annu on täällä odottamassa. Siirrytään eteenpäin. Kakkonen on Antti Salminen, 51.25. Ja siis miehet, seniorit on tämä sarja. Sen verran sanottakoon, että kolme parasta saa tästä palkinnon. Ja kolmonen tänään Pertti Kylmälä, 51.34. Tarjolla on siis tämän alueen tuotteita ja kukkakimpot. Siitä sitten valokuvat ja hymyilyt lehdistölle ja heilutukset. Korkeammalta pallilta puuttuu siis Pekka Kemppi. Siirrytään naiset. Ja päivän voittaja Teija Murtomäki. Mikäli saa selvää, päivän kakkonen on Jaana Metsänen. Meneekö oikein? Jaana Metsänen. Menikö ihan pieleen? Ja kolmas tänään Hanna Oranen. Täältä tulee kolmonen, Hanna Oranen. Onneksi olkoon päivän menestyjille. Siitä korit mukaan. Hymyilyt kameroille ja vilkutukset vielä. Siirrytään miesten sarjaan. Voittaja Reijo Ronnila, 38.10. Kakkonen tänään Joonas Kortelainen, 38.32. Kolmas Kimmo Günther, 41.16. Noin, valtavat aplodit vielä. Hymyilyt kameralle ja siirrytään naisiin. Voittaja on Minna Kauppi. Toinen Maija Saarinen. Kolmantena Riina Liuha.
onnittelut vielä tytöille ja ruokatarjoilu jatkuu ja voidaan viettää mukavaa iltapäivää täällä Kalkkisten kylällä. Minä omasta puolestani alan myöskin kiittelemään tältä päivältä. Kiitoksia järjestävälle Kalkkisten kyläyhdistykselle, Kalkkisten nuorisoseuralle ja kaikille sponsoreille, jotka ovat tukeneet tätä, sekä tietysti huippukiitokset bändille, Julkinen Zetori, ja nauttikaa vielä iltapäivästä, syökää, juokaa ja myöskin varovaista kotimatkaa, ajakaa varovaisesti, nauttikaa näistä ehkä kesän viimeisistä lämpimistä päivistä, mitä vielä on tarjolla, ja haluan toivottaa teille myöskin vielä oikein hyvää syksyä. Ja Hannulla taitaa vielä olla jotain asiaa. Sen verran vielä vedetään takaisin, että täältä tulee vielä kukkapalkinto, kukka. Kimput vielä. Lista, joka tulee varmaan Hannulta sitten, tai Hannu osaa kertoa, kuka mitäkin saa. Meidän oma julkkiskokkimme Tavi Riihelä. Täältä tulee kukat ja aplodit yleisöltä. No niin, täältä tulee Tavi Riihelä ja päivä urakka alkaa olla jo kohta ohitse. Se on ohitte, että pikkusen on vielä soppaa tarjolla tuolla. Ei muuta kuin hakemaan lisää soppaa ja suurkiitokset ja kukkaset kotiin vietäväksi.